Jarmo Hakkarainen, ylikonstaapeli, 27 vuotta poliisina. Jani Lietonen, vanhempi konstaapeli, 1 vuosi poliisina. On se lasit ihan tukosta. Iltaa! Iltaa. Mitenkäs noin mennään? Eli mä en oikein nähnyt, niin mä sen tekemisen kirjaston pihaan mennä. Niin et nähnyt? Ei kun nyt tää meni huuruu kato ikkunaan, niin. Mutta se täytyy niinku sitten ymmärtää, että heti pysähtyä tuohon tien sivuun ja jäädä paikalle ja eikä ajaa yhtään enempää, koska jos et sä näe, niin et sä voi ajaa. Moikka! Miten menee? Ihan hienosti. Joo, kaikki hyvin. Nyt mitä on todettu tässä kentällä, kun on tehty kenttätyötä ja tavattu nuoria tuolla jututettu, niin että tämä alkoholin käyttö on niin kuin vähentynyt nuorten keskuudessa. Että on ilo todeta, että on niin kuin selvinpäin olevia nuoria, että he osaavat aidosti pitää hauskaa selvinpäin. Ei muuta kuin pitäkää hauskaa. Noniin, moi moi. Noniin. Katsotaan. Onko mihin menossa? Kotiin. Kun huomattiin, että mies meni nurin, että pölähti. Ja No, sinne... aika hyvin meni. Kyllä, siinä on jäänyt risujakin rissaan. Saatana on pimeätä, kun eihän tässä kukaan näe sissikään. Se on siinä, ei mitään hämminkiä. Niin, mutta tiedätkö mikä sulta puuttuu? Mikä? Ne valot. Niinhän ne puuttuisi. Mites onko alkoholilla minkäänlaista osuutta? On. Nimenomaan on, sillä on aikamoinen osuus. Oliko nuo risut tuossa kaatumassa tuohon rissaan vai? Ei, kun se yksi tyttö laittoi tuli. No sehän ilta mennyt ollenkaan huonosti, jos tytöt laittaa. Niin sä tapasit jonkun morsiammenkin tuolla matkalla. Tää. No meihän nyt nukkumaan. Niin mä menin. Mutta hommaa nyt valot siihen pyörään. Joo, pakko. Mielenkiintoinen ja osittain haasteellinen, koska meillä on maantieteellisesti hyvin laaja alue ja pääosin toimitaan yhdellä partiolla, että se tuo sen oman haasteensa tähän työhön. Ja yleensä meitä ei ihan turhan takia sitten soitetakaan, että yleensä poliisin tarvis on aina selkeä, kun me mennään paikalle. Eikö ota jalka alle? Ei kun meillä on menossa se hänen kämpille. Mihinkäs päin? Tuohon Autiolahteen. Mä oon menossa kotiin, mutta kun en saa kyytiä mistä. Pääseksä sä pystyy? Pääsen. No viian teidät pääsette kotiin sitten, että eihän se oikein ole, että onks Lavan kotiin? Täytyy kuulla äsken tuossa vasaralla päähän. Vasaralla päähän? Mihinkä kohti se löi? Tänne päälle. Kyllä ei kuule siellä ei näy mitään, niin. Pääsenkö väljissä? No hyppää kyytiin, niin vien teet molemmat, saa huolet kaverista. Minä huulen. Ilmeisesti kun juoppurin oli tulossa asuntoon ja pahoinpidellyt sitä poistunut autolla paikalta. No oli niitä 3 vai 4, mutta oli niitä hirveän sakkiin. Ne 3 ainakin hakkas mua tässä. Tämmöisen yksittäin asuvan mieshenkilön asunto oli tullut hänelle 3 tuntematonta miestä, jotka olivat sitten pahoinpidelleet tätä mieshenkilöä potkien ja nyrkillä lyömällä. Iltaa. Missä sitä ajellaan? Tiedättekö minkä takia pysäytellään? Olette käynyt varmaan tuossa sahallikellä äsken. Sahallikellä? Mm. No ei, kyllä. Näytätkö se käden siitä? Missä sä oot nuo kädessä rikkonut? Minä en tiedä yhtään. Oletteko te koivuhalolla ollut lämmittelemässä paikkoja vai minkä takia teillä tuommoiset halot on tuossa mukaan? Meillä on kuitenkin sellainen tilanne, että meillä on rikosepäily, niin... Nyt me lähdetään tunnistusmatkalle nyt sitten käymään tuolla Missä ne käy? Käydään tuolla yhdessä asunnossa. No niin, istu siinä. Istu siellä, älä hyppää mihinkään. Mene sinne autoon. Autoon nyt. Autoon nyt. Auto. Joo. Sä sinkoin. Siinä saattaa olla yksi niistä. Joo, onko? Entäs täällä sitten? Tämä? Sekin on, joo. Joo, entäs sitten tässä? Se on se pääpiru. Joo. Tiedätkö sä mikä tuohon on käynyt? Siinä oli jumalautin jälkeen nuoli pystyssä. Tätä miestä on saatana ammuttu. Sen takia me ollaan väkivalla joutu ottamaan pois, ettei joka ei... Se jälkeen on minun autossa. Kyyjärven Sellin pihalta mennä. No me katsotaan se. Viinaan siellä on ja... Voimapihit siinä näkyy olevan. Voi kieliä tuo folio, että siihen on mahdollisesti joskus jossakin vaiheessa pakattu. Joo. Pakattu huumausaineita. Meinaako se vähän olla jalka pikkusen lattiaan? Ihan helvetin takia tässä minulta tuotetaan. Kotirauhan rikkominen ja pahoinpitely on ne syyt. Mä silloin kerron. Huomenna sua kuulustellaan, niin sitten pääset. Kaikki katkeaa.